Joo, en oo kyllä tätä pelannut. Häntää palaa. Hepsunkaan me testattiin tätä kahdesta. Miks et sä oo... Mä en muuttanut tätä, kun mä joudun lataa. Eiku niin joo, mä palasin läppärillä tätä viimeksi. Kyllä mä tän muokkasi. Jaa. Mä vaihdoin sen Essin kuolinpäivämäärän siksi, että... Tai mä vaihdoin tän pelipäivämäärän siksi, kun Essi kuoli. Siksi päivämääräksi. Et sen mä muokkasin. Läppäjuttu. Sama aloituspaikka kuin Abandoned Armiesin aloituspaikka. No joo joo. Joopa se joo. Tomi, ja no luotko sä lukea sen tehtyä? No joo, kyllä se oli aika... Aika käy vähiin, vaikka se olisi viimeinen tekomme. Käydään pelastamaan hänet. Niin vittu me tultais sieltä. Konekivääri mies on tehty. Osuuspa tunteli. Nyt oli kyllä huono liike. Tää ollaan tossa tunnin aikaa. Ollaan liian avoin. Joku varmaan meistä nyt delaa, ehkä. Mutta katsotaan. Ehkä selvitään. Ollaan tarkkana. Pitäisikö se auto? Missä Tomi on? Äkkiä mä täällä ihan takoja tuossa tässä. Sivussa! Joo, mä tuun tähän kyytiin, mä näen sen. Hei! Tää Black Opi. Alright, Jarkko. Missä sä oot, Jarkko? Mitä sinne vielä joku? Alright, hyvä. Missä päin sä ajat? Varo niitä tankkeja sitten. Mihin sä ajoit? Mä ajoin tänne tankin eteen. Oh shit. Me ei kyllä ajeta sinne. Meidän on pakko mennä täältä. Kuka sä lähtisit sinne oikealle? Jos sä tarvitset ohjaa, ajat sinne oikealle. Joo, no, siinä kävi just näin. No yritetään nyt. Jos ei saa kuin yhden shotin, niin katsotaan kuinka se käy. Jos tosiaan ei saa kuin sen yhden shotin. Yksi shotti, No siis aika käy vähin, eli siis, jos katsot teetä, eli taimia, niin meillä on tohon 24 vaille aikaa. Menikö mä sen tien yli? En mennyt. Enhän mennyt vielä. Meni mihin? Siis se mihin se tie katos? Tulee ihan mennyt jotkin ihan mettää. Eikö sä kuollu? Kuoli. Tässä se tie on. Niin jo yksiten kaasua, että tuolla mennään vihollista edessä. Vihollista edessä. Mä saatan kuolla. En. Yes. Tomi, me tuossa matkalla on sitten mopo. Niin me napataan se siitä. Että varaudu hyppään autosta pihalle. Päästään vähän nopeammin sille. No niin. Se on siinä. Otappa hetki. Onko se siinä? Ja sitten ei ehkä. Okay. Sieltä muuten tankki rupes ampuu meitä. Missä te ootte ne? Me ollaan menty tätä tietä jo. Me ollaan kohta siellä vitun paikan päällä. Missä se Essi jo. Essi pessi. Tässä on, no Essi nyt on vainaja, mutta tota... Mä en tähän tehtävään liitin. Tässä se kuolee, niin... Sehän ei kuole. Tässä on mahdollisuus vielä pelastaa se. Mutta tota niin... tässä on vielä sen ääninäyttely, että kuulette sen äänen sitten. Ja se oli se sama mimmi, jolle me tästä lähetettiin Teamspeakista se terveiset. Mulla on ne terveisetkin vielä tallella. Siellä surullinen tarina sinänsä, mutta... ei sillä nyt vittu mitään voi saada. Ja se elämä vie ja elämä tuo. Kortti vie ja kortti tuo. Tää on semmonen terapeuttinen. Kyllä! Ehkä. Tää on semmonen terapeuttinen. Therapeutic! Terapiatehtävä. Terapiatehtävä, no niin. Mie terapia saat. Sari Hannele huora.
Mitä jumalauta. Nyt täältä tulee vihollista sitten, Tomi, varovasti sitten, mutta me ajetaan niitä ohi vaan. Kato. Katsotaan, mitä äijän käy. Kato. No joo! Ja uhkarohkeisiksi sä meinaat. Sä meinaat uhkarohkeisiksi. No joo! Vittu, käänny! Mitä vittu? Ei vittu, mä yritän ampun. Ei, multa meni jalat! Vittu, menikö sultakin? Ei menny. Multa ei menny. Ei vittu, sun on pakko hakea äkkiä auto sieltä, vittu. Meidän on mentävä sillä. Meillä on kiire, se vuore kuolee joko. No voi jumalauta. No tänne tappaa ne tyypit, täällä on, me odotetaan tältä ajoneuvoa kyllä. Vittu, kun se ei taipunut, se ei vaan vittu kääntynyt, ei sitten vittu mitään. Tapetaan noi. Melkein sitä mieluummin kuolis, kun ettei jalat menee. Mutta tässä pelissä kieltämään. Vittu, kun ammukset loppuu. Nyt se ajoneuvo vittu ja sitten saman tien helvettimältä loppu. Nyt tää pysyy sitten pystyssä lol, kun lataa seisovi. Siellä se on se vihollinen. Mitäs osuu? Joo, nyt haet sen auton vaan ja lähdetään vittu. Toi mopo mikä tuolla on. Hae se. Ei se oo kun se yksi vihollinen enää, muut on tapettu. Onks tässä jotain muita autoja? Kaikki käy nyttä. Näitä loppuu aika. Tietysti, olisiko siinä semmonen bugi ollu? Että ne, en tiedä. Tää on ei oo bugia, koska mä tein niille, mä ohjelmoin ne sillä, että ne ampuu sen tietyllä etäisyydellä, kun ne on. Ja ne ottaa sitten tuolla. Nopea. Voidaan vaihtaa sille, että mä oon kuski, koska mä tiedän mihin pitää ajaa. Tässä. Mä tuun kuskiksi. No niin, eli sitten lähtee liikkeelle saman tien. No niin. Hyvä. Se on nyt aika nopea. On siellä hauskaa. Ja vitu hidas. Miks toi bugitti, kun teillä on siellä hauskaa? Se piti olla Resistance Present ja sit vasta. Ei me olla tuo. Aika helmesti. Se pommi tuhottiin. Mitä toi bugitti? Kun teillä on siellä... Ei kun se kuoli, kato se yksi niistä. Se kuoli se yksi niistä spetsnatseista, niissä oli triggeri, että kun niitä ampuu, niin sit toi Jesse aina sanoo, kun teillä on siellä hauskaa. Ne tappo toisiaan vitu ääliöt. Nyt me ehittiin tänne vittu. Mut miten se säily hengissä? Hei! Tossa. Tossa se bitch on. Okei. Okay. Mulla kaatuu täältä, aina kun se kaatuu, mä en tiedä miksi. No Tomi saa palata yksi. Musiikki. Turha. Mä en tiedä jostain syystä mun no. Mä en tiedä miksi. Mä oon nyt kaatuillut tossa kohdassa. Aika jännä. Mikä vittu on mus? Romantiikka mus on. Mä oon niin hyvin ton teo. Onko? Essi kuoli. Jee, se on ihan... Aika helvetti. Lukeeko ensimmäinen viidettä? Luki. Joo. No niin sit se on ainakin päivittynyt se versio. Mä luulin, että se päivitys pelastaisi sen, että se ei lagittaisi enää, mutta... Tää oli kyllä aika semmonen loo. No, hyvä yritys. Nyt se meni sillain niinku se pitikin. Niinhän se piti. Niinkö se? Kokeillaanko jotain muuta? Joo. Pippelihiihtäjän joulupelastus. Ja sulla ei tullut mitään valmista. Ei oo mitään valmista. Ei oo. Mä muistelin, että mulla piti olla kolmaskin tehtävä vielä. No Mike Tyson ja hän toi Hepsu ei oo pelannut meidän kaa. Eikö just pelattu sitä FT-vankilapa? Pelataanko vankilapako? Jyttö. Mä oon ihan grindi enää sun tehtävässä kyllä. No yksi yritys vaan. No yksi yritys. Yritetään saatana. Yksi yritys vaan. Se on niin, lupaus se on sitten. Okei. Okay. Mutta satselilla se... Saamme tappaa satselilla vaan se... Vittu... Tai mennä niitä telttojen läpi satselilla ja sit vittu juosta vaan sinne johonkin mettä. Mut ei siellä kyllä yhtään autoa.
Onks sä group leader? Totta vitussa. Kuka muu? Mullahan meistä eniten kokemusta. Mä olin kyllä armeijassa pidempään kuin sinä. Niin, mutta mä olin kovempi jätkä kuitenkin, että sä, suthan koulutettiin vaan tappaan omiensa. Makeeta. Koulutettiin tappaan omia. Nyt on paha. Nyt on. Wait a sec, yeah, that's my ex. That means yeah, no more sex. Dildo to home from FedEx. FedEx sulla housussa saa. Ei, en keksi mitään järkiratkaisua. En mitään, vaikka nyt tosijohtajaa kysyttäisiin. Psst, hä? Salakuljetin teille 2 perettaa tänne. Koittakaa selviytyä. Onnea. Näettekö te, mitä tää mun äijäni tekee? Mä en paina mitään. Ei se mun mielestä mitään erikoista. Se menee vaan hajan ylös koko ajan mulla. Mitä? Mä en paina mitään. Mitä se... Aika lailla. Nyt se kyllä jotain puhuttiin. Mä en koske mihinkään. Mä en koske mihinkään. Mä en ottaa! Hedus! Tää on kukinen tehtävä oikein. Täältä ei ollut. Ei se tehtävä nyt pukita, se on Jarkon kone. Mä en pysty tekemään mitään. No, yksi yritys sinne tänne. Ei miten meni. Se rupes toimii. Se on epäreilu. No. Räjähtää sitten nyt. Arvoin, että tämä kyllä tuuri, että selvisi hengissä. Ne teltat kaatu hienosti. Jaha, mikäs sut tappoi, Jarkko? Spetsnatsi. Joku, no niin, joo. Joku länkes siihen eteen, niin mä pääsin. Ja mukkit tapettiin taas, joku tankki varmaan. Mut eikö meni vaan juosta täältä jostain, tiedätkö sä jotain rantaviivaa pitkin tänne? Pitäisikö lähteä silleen? Sekin on yksi vaihtoehto kyllä. Niin joo, sieltä rantaviivaa pitkin kerhämään ja pakeni niistä vankilasta, mutta ei ollut mitään ajoneuvoa, olisi päässyt sinne. Tulisi yksi ne vuoden päälle sinne kauas. Ei tuuret, ne tankit ei tappanu mua. Mä laitan NV. Se yks saa nyt kertaa. NV-kukkeli päälle, se voi vähän auttaa. Päätät kukkelit päähän, joo. No ei voi niin nähä lol. Se ampuu mut sen tankin läpi, mä en nähä, mä näin sitten se pienen osan sen päästä vaan. Ei se voinu nähä mua, tää bugitti. Mutta ei sit. Jos et haluu kertaa pienää tänne. Vittu jäljittää. Tässä ei nyt kyllä mikään onnistu. Ei oikein oo semmonen. Pidetäänkö Deathmatchi sitten? Vai onks tässä vielä joku mitä ei oo pelattu? Ainahan sitä voi sitä vitun... Niin sitä vitun mitä? Mitä? Normandian maihin. No, niin, Everonin se maihin. Toi, huonosti tehty, että siis ne oma miehistö, veneen miehistö nousi, lähtee ulos veneestä, mutta se ryhmä siellä kyydissä jää vaan sinne kököttään sinne pyyttiin. Niin joo. Se on kyllä aika lolla kyllä oikeesti, kun miettii koko maihin nousu. Mä pääsin ylös siis veneestä panna ajektia, vittu, ne ei siis nousi. Mukittaa koko pass. Hei, mut pelataanko sitä, missä... Hei, kun me pelattiin sen läpi. Kosto. Se, missä se helikopteri pöllittiin, joo. Se oli kans aika jännä tehtävä, vaikka se nyt ihan paska kosto. Se mutta oli se Stealth Helikopterin pohjalta tehty se tehtävä, vaikka mä vähän teinkin siihen lisäyksiä. Muistatko sä, Tomi, Stealth Helikopter? Joo. Se. This is war zone now. Voidaan me... No en mä tiedä, no deathmatchit on kyllä sitten, jos nauhalle miettii, niin on ne nähty jo. Miten niin? Mistähän aina on loputtomiin niinku uutta... Otetaanko se Desert Ruin DM uudestaan? Kun Tomihan voitti sen viimeksi. Tomi on niinku puolustava mestari.
No Hepsun kanssa se voisi olla helmempää. Mutta sitten se on vähän liiankin hektistä ehkä. Mä ottaisin jonkun toisen DM:n ehkä. Yeah. Mä siis, kyllä 400 voitaisiin pelata sitä mieluummin aina. Yeah. Onko se Neveklop? Mikä se on se, missä oli kans niitä semmosia aitauksia? Ja semmonen se teltta oli, se sinne ylös pääsi ja sit siellä oli joku majakka, ei kun mitä kaikkea, siellä se ranta. Kai se oli Neveklop just. Olis kokeilla. Mennäänkö tasoitetut? Yleensä me tasoitetut on otettu, mutta mikä versio tasoitetuista tässä on tässä tehtävässä? Joo. Mä nyt otan ton alimman. Että onko tässä toi all päivitetty? Right. No, kai se. We got this by the year. En mä tiedä, ota nyt joku sieltä. Peliä vaan. Palataan tää pois ja kyllä mä sanon sitten, että soron no, koska ei noita tehtäviä oikein tossa nyt oo. Ei tee oikein on mieli. Meillähän vitusti tehtäviä, mutta... No sanotaan, että pelataan sitten, kun sä saat sen tehtävän valmiin. Pelataan vaikka siitä. No sitten jotain saa. On jotain uutta mielenkiintoista pelattavaa sitten. Mä oon nyt katsottu noita aika paljon. Yeah. Toi vankilapakko on ainakin ihan katastrofi. Siis sitä pitäisi ehkä vähän helpottaa mun jotenkin. No hyvä, että sä vihdoin... Se on katastrofi. Se on kyllä aika moni. Onko se tää Neveklop? Kai se sitten tää on vittu. Ei Mitlakov se olikin. Ei. No pelataan tätä paskaa, saatana. Vituisihan tääkin meni, mutta... Niin se on tää, vittu. Joo, tää. Tää alue, joo. Niin tää on tää. Tää on tää, mitä ei oo nähty, mutta mä oon muutama kerran pelattu kertaa aikaisemmin, mutta ihan... Mä ammuin sen yli ihan vitus. Mä susukki henkeä. Siinä oli respahuoraus. Tää meni nyt tämmöseksi tää peli. Tää on vähän tämmöstä. Tällä mä olisin mieluummin pelannut sitä deserturnsia, koska se on suunniteltu just pienemmille ryhmille. Tää on ihan hyvä näin. Voi, onneks sä latasit? Eiks sä ladannukin just? Jos mä ois ladannut, niin se ois ollut siinä. Mä latasin sen asian meidän, mutta olisin muuten ehkä saanutkin sukkin vielä. Joo, ehkä, mutta... Kyllä sä olisit saanut, mä olin ihan vitun pihalla. Rupesin jotain palleja niin järjestä. Miks mulla on vasta 3? Mä oon tappanut 4. Mielestäni. Hepsu käynyt sabotoimassa. Varmaan Hepsu käynyt sabotoimassa. Sabotaasi. Sini sabotaasi. Eli Sini sabo... aasi. Lol. Tomi versi. Sabot aasi. Mielä. Tombrero. Se on minun versio. Ei kenenkään muu. Joo, tää on kyllä. Wow, nyt kuuluu jostain näet. Kuka ampu? Pittu. Sinne me. Onnen. Mulla olisi ollut yksi kuti enää. Se meni ohi sitä paitsi. Mä yritin tähdätä sen. Mä ehdin kyllä niin nipsauttaa, mut vittu se meni pikkusen oikealta ohi. Se et ois varmaan edes kuollut, se oli niin sen verran. Mitä hittoo? Tuo selästä. Mä respasin sun taakse. Se oli elämä. Oi oi oi. Tomi veti mun jalat paskaksi. Tulkaa nyt joku ampuu, mä en jaksa tätä. Mennään Tomi tonne jokin muualle ottaa dueliin. joo, vittu. Miten tää oli vittu? Okei, okay, joo, kiitti. Please, vittu tää kiirrytusta. Varsinkin jos on pistooli kädessä, yrität nousta silleen, että sprintata, niin se ei juokse eteenpäin yhtään.
Silleen, tiiäksä, sä nyt nousee. Sä vaan vittu paikallaan nousee ylös ja alas. Aha. Joo. Pippeli. Pippeli hiihtäjä joulupelas. Pippeli. Ten. Oho! Oho! Missäs joku... Joku tulittaa ne jossain. Missä? Haloo? Ei haloo. Ei ketään. Häälikö tuli joku ampuu, mutta... Missä te ootte? Onks sää pippeli hiihtäjä joulupelasta? Ei ole, ilmeisesti. Tarkoittaako se, että saat pippeli hiihtäjä joulupelasta? Mitä tapahtui? I don't get it. I don't fucking know. Mitä vittua, mä olin sisällä siellä talossa, kun mut tapettiin. No joo, en tiiä, siis veri... Munkin mielestä sä olit, mut se veri näkyy. No joo! Se veri tuli jäljessä vasta. Se hitboxi tuli perässä, en mä tätä bugittaa. Hitbox tuli... No joo. Katsotaanpas nyt sitten, mitäs täällä. Nähnykkö. Mitäs täällä ketään. Aiet! No joku pikseli ehkä näin, mut... Piilouduin sit ihan hyvin. Oh my god! No niin vittu. Ai näit muka. Älä huomaa. No joo. Tuo oli onnekas. Sitä ei tunne hevosen paskaa, aika vitun lasta, aika paskaa toko hommasta peri. Oho! Yes. Ammuin yli. Vittu. Sehän menit johtoon, jumalauta. Vois sanoa jopa, että kyllä... näytöstyyli. Nyt on kyllä paha. Täytyy muuten skarpata. Täytyy skarpata. Mä tajunnut, että se on tämmönen tilanne. Mä luulen, että mä oon ihan vitusti eellä tyyli. Tottunut siihen vähän liikaa. Hepsu! Missä sä olet? Fufu! Siis Tom, siis Hepsu, ei ole paikallaan! Hepsu kyllä puhuu sitä, että sitä on ruvennut sydämeen sattuun. Ja sit se vaan sabotoi tätä meidän peli. Tai niinku, että se, siis kun se on niin raskasta sille, se ei, tiiäksä, se oikein hengästyy sitten, kun se pelaa meidän kanssa. Vai niin? Eikö se kuule? No joo, tuli sitten, no niin. Siis no, mä kyllä mielestäni sain sut. Kaksi väkiä saanut, 8 kuolemaa. Se kävi tosi huono. Sitten on kyllä loistavat arvot mulla. Kaksi väkiä kai. Nyt se olisi pitänyt olla tasapeli, toi oli ihan ärsyttävä. Koska mä kyllä mielestäni. No mä ammuin Tomiin yhden lippaan silleen ja se kimpoili niihin seiniin. Ja tuolla oli eessä juoksi yksi. Että Jarkko tiedoksi sulla. Joo, voi vittu. Ei tää kyllä niin ihan sujuu. En oo vireessä. On tää kyllä semmonen kanssa. Molemmat osa. On parempi ampua lonkalta kuin vittu tähtäimellä. Mä tiedän mikä siinä on. Jännä juttu. Ei se niin pitäis kyllä ihan mennä. No ei.
No se kumma, että siis pippelihiihtäjän täytyy niinku joulupelastaa. Sitä mä en niinku ikinä niinku... Niin se on vielä jännä, että mitään joulupelastaa. Miksi just pippelihiihtäjä? Miksi se voi olla joku muu hiihtäjä? Mä olin hengissä koko ajan, ukittaa. Mä oon hengissä. Miks tää bugaa? Se jäi tähän animaatioon. Tuun selkäfräkää ja mulu! Nyt sä lähet. Vittu, nyt sä Jarkko lähet. Hyvä. Selkänilkki. Sä niin vittu. Selkään ampuminen on se tehokkain tapa. No lol, sä kuolit kyllä vittu. Eiks sun muka osunut edes? Ei. Mä näin sut vittu ensin ja mä vittu ammuin ihan vittu hyvin. Ja muka et kuollu. Jee. Yeah. Siis mä vedin ensin vittu. Saatana tää peli pukaa. Vittu. Se oli ihan helppo silleen niinku, jees nyt Jarkko kuoli. Se oikein juoksi. Me vaihdettiin frageja Tomi. Tomi, älä nyt vittu juokset koko ajan sen eteen. Sä annat sille frageja ihan vitusti. Uhuh. Mä taidan voittaa pitkästä aikaa. No siltä tää vähän näyttää saatana. Mutta luovuttaa en ryhdy. Joo, se käy tuolla pingillä aika uskomaton suoritus, että sä edes olet kärjessä mun mielestä. Vasta mun tulee aika korkea. Joo. Nyt tulee aika korkea se pingi ollut. Kaipa se aika. Semmiä. Tomi, tuu esiin. Vie yhden kerran. One time. Sittenhän me ollaan vasta tasoissa. Niin, no sit mä luen toppaa sut. Sillähän sääkin frakit. Kuoliks sääkin? Kuolik. Joo. Mä ammun sun jalkaa. Ilmeisesti kaksi kertaa osuin jalkaa. Ilmeisesti joo. Mitenkä se meni niin käy? Nyt mä johan. No kai nyt kun sanoo, että respawn eteen saatu. Se oli hyvä, kun sä respawnin saman respawn, kun sä tuli. Pukitti vittu. Sit sä vaan juokit sinä mun edes. Oli kai ne. Kyllä sitä kannattaa välillä vaan kuolla enemmän. Joo. Siinä on ehkä se hyvä puoli, että liikkuu ja ampuu koko ajan. Ryömiin vittu 100 metriä tonne Field Hospitaliin, niin heti tapettiin. Ja oliks, sulla, oliks suhun osunut silloin oli kuitenkin? Oli ollut jalat paskana. Tyylin 6 fragia sitten. Aika paha. Sä olit aika hyvin tullut tähtäimeen kyllä tossa. Tiedätkö, kun mä just käännyin sinne, mistä sä Tomi tulit? Niin. Mä olin just tappanut Jarko, ja sit mä käännyin suhun. Ja sit kato, kun sit se menee tunnediksi sillä, että kun sä osut muhun ja sit sä osut jalkoihin. Niin. Mä en pysty ampua. Mä en pysty kato ampumaan silloin. Ei vittu osu millään. Tomiko hoita. Wow. No niin, nyt on 3 fragia etua. Rupaa luistaa. Olkaa hyvä tuuri, että mulla oli jalat paskana niin pitkiä. Tomi on täällä jossain nurkalla. Vittu mua pelottaa. Mä menen piiloon. Mä ruvin saamaan frageä yhtäkkiä tässä edän lopussa. Eikä ole ihan tuskaa jo alku, mutta... Oot sä jo saanut frageä ihan hyvin. Mulla oli 2 frageä pitkään, mutta sit se alkoi nousee. Mutta ei teekö enää saa mihinkään, mutta ihan sama. Sen tää jonkin verran edes. Uskon, että sitten on noinkin monta frageä. 7. Mä ajan yllät. Mä tulee jo 8. Tulee. Joo, mä näin sut siinä puskassa. Mä ajattelin, että sä et näe mua, mutta mä ehdin sinne tähtäilemään, missä minkä mä just Jarkon tapoin aikaisemmin, niin mä kattelin vähän sinne päin uudestaan.
Hei, tää respasi jokin seinän sisälle. Tiedättekö? No. Tää on mun ukkoni respasi seinän sisällä, mutta täältä on hyvä kattoa etsiä teitä. Mitä vittu on respasi seinän sisällä? Miten se voi sinne respasi? Miksei mulla koskaan kattomu sitä tuuria, että mäkin olen teidän sisään respaisin. Mitä vittu, ei oikeeskaan. Tää on ihan uskomata tyhmää. Missä sä sitten noot, jos sä kerrotaan seinän sisällä on? Make laitaa, Make nyt etitä. Taisti Jarkko, hoi. Oi, oi. Hepsu hoit. Mä repen sen sanontaa hepsu hoit. Niin. Ja koska soida sitä kuitenkaan, vaikka sanot. Niin kyllä minä vittu, tää ei jumi, mä näen sut jatkoa. Ei voi vittu, annaks sä pas. No siinä. Lol, vittu kun mä en osaa. Yes! Osuit kyllä. Millä saa kosikella kun ammuit? Joo, mulla oli lipas tyhjä. Tolle mä en ois voinut mitään, mä olin niin avoimella. Mä olin se selkänirkki nynnäköjään sulle, Make. Yes! No, sulla on 17 kuolemaa. Sinun on niin hiljaa. Niin, kyllä. Meillä on molemmilla epäonnen numero 13. Kuolemia. Toi oli kyllä turha. Respahuora. Mä itsekin respahuora. Respahuora. Toi respahuora on niin ärsyttävyyttä. Kaikille sitä tapahtuu niin kuitenkin. Niin. Niinku mulle pariin kertaa ainakin mulle tässä edessä. Että... Mutta kyllä se pippelihiihtäjä, sen te saatte sitten kyllä jättää rauhaa. Sitä ei jätetä rauhaan kuule. Sen kimppuun käydään, kato ihan kunnolla. Mä en nähnyt sua, mä oon muin tuurilla. Tos. Tomi hiihtäjän kyrpä pelastu. Tomi hiihtäjän just. Mitä miten se olisi mahdollista pelastaa? No olisi tietysti pelastaa, mutta siis mitä? No niin, justiis. I wanna run! Se on niin hieno tunne, kun Tomi vaan ding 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 juoksee tossa seljyn. Selkänilkki. Nyt on hieno toinen selkänilkki sitten vittu. Niin pelkästään mä. Mä tein varmaan 3 kertaa selkää, että ampuu, että... Kannattaa olla hiljaa. No joo. Make vittu 100 metriä ja mennään päin saanut osumaan siihen 5 metristä. Ja sitten tuli tappaa. Vittu mä oon hiiri jumi. Sormen kanssa. Tomi jahtas mua nyt vuorostaan. Nyt tää meni näin toi. Tää on ihan vitun perseestä. Kyllä, mä olisin ansainnut ainakin 2 frame. Mä olin koko ajan, kun Make meni nurkan taakse, sitten mä juoksin sinne, sitten Make toisen nurkan taakse meni piiloon. Vittu, mä koko ajan pyörin ympyrää täällä talon ympäri. Se oli jotenkin läpän näköistä äsken toi. Lähdä hei. Uskomatonta. Vihdoin. Kiitti. Tomilla oli just silleen spotissa tossa vittu. Mä olisin varmaan kuollut Tomiin. Mä olin jotenkin silleen huonossa asemassa. Epävarma itsestäni. Tomi hoitaa. Kauhea toisin klikkailu siellä. Siinä oli niinku tappamisen maku. No tossa oli kyllä kanssa näköjään. Ei ollu. Ihan tuuri. No ei missä sanois. Se oli taito, ei tuuri. Se ei ole enää sijoitukset. No ei, tossa heti respahuora taas
Mä olin taas Make eteen suoraan. Make eteen suoraan. Se oli tää hirveen hyvä juttu toikin. Mä suoraan siellä Maken eteen vaan yhtäkkiä vähän respasin. Tää on ärsyttävää tää, kun aina tossa just... Tietenkä mitään tekee, toinen ampuu heti vittua. Siis ärsyttävää. Näytön vestauksesta. Kuoliks sä? Saiks mä sut äsken? Mitäks sä saat saatana lukee, perkele? No kun mä en tajua. Ei tajua. En mä ees nähny. Ei tajua. Mä en nähny sut. Toi oli aika läppä, koska mä näin kun sä menit siin, mä jäin vaan seisoo ja mä tiesin, että tuut sieltä nurkan takaa esiin. Mä näin vilauksen susta siellä. Juu. Mä näin vilauksen susta hei oikein, sen takia mä tulin takaisin, että olin pammu. Niinku ihan älypeliä. Katsotaan, että kuka siellä vittu seisoo ihan paikalla tähtää. Mitä vittu ei osu? Törkeä paska, nyt bugi. Mä oon kelämme karkuun. Noniin. Mä sain sen tuo, mitä riitti mulle. Ai ai. Jotenkin parasta, ei sille vaan voi mitä. On tää kyllä, hei! Jäätävä! Tää on ihan siis uskomaton. Siis jäätävän uskomaton. Noniin. Tois miten vessani on aikat semmonen tehokas asia? Kolkut fräkiä täyteen, onneksi olkoon. Jää! Se oli siinä. Komea lopetus meinaa, äijä sano vittu heti sen 30. Äijä tiesi. Oottakaas hetki, katsotaas mitä tänne tuli. Mä sain Tomin 17 kertaa ja Jarkon 13 kertaa. Oo, mitäs täällä muuta lukee? Jarkko sai mut 10, joo. Jarkon 6 kertaa ja sitten Make 5 kertaa. Jarkon 6 kertaa ja Make 5 kertaa. No joo, siinä se näkyy, että pikkusen pelasin paremmin. Hyvä tuuri. Joo, no vitus! Hyvä tuuri. Paljon, sulla oli siis paljon niitä respoja. Siis kolme oli respoja ainakin. Siis paljon enemmänkin kuin kolme. Ja mä mut respattiin ehkä kaksi kertaa. Ehkä 15 respoa. Jep. Tää oli hauskaa kyllä, mut kyllä se jotenkin se neljäs tekis siihen vielä vähän. Ja ei nyt ei ilmeisesti... No se kyllä tekis joo. Mä muistin, että oli kolmaskin joku, mut kai se on se Mike Tysoni. Mä muistin, että piti olla joku kolmaskin tehtävä.